Tämä kysymys sulta Juhani ihan vilpittömästi, että kun sä toimit tällä tavalla, niin onko sulla oikeasti sellainen ajatus mielessäsi, että jos tällainen ajattelutapa saadaan valloilleen, niin, niin silloin olisi helpompi sen tavoitteen toteutuminen, Suomi olisi osa Venäjää? No ensinnäkin ymmärrän kysymyksen. Suomi ei ole osa Venäjää. Suomi ei ole koskaan ollut osa Venäjää. Suomi on ollut Venäjän yhteydessäkin autonominen alue, joka muun muassa perussuomalaisen kansanedustajan Reijo Tossolaisen mielestä oli Venäjän yhteydessä itsenäisempi kuin Euroopan unionissa. Mutta kumpaa maata palvelee, Suomea vai Venäjää? Sinä palvelet Yhdysvaltoja. Lauri, joku teidän vappulehdissäni tällä hetkellä. No, katsotaan, jos tämä menisi vaikka meidän vappulehteen. Ei nyt soikaan. Ihan oikein.